tänään tehdään Karjalan piirakoita. Itse asiassa Karjalan piirakat ei ollut niin vaikeita, kun mä kuvittelin ja kun mitä ihmiset puhuu. Se vaan vaatii vähän kärsivällisyyttä, varsinkin siinä taitteluvaiheessa ja siinä kaulimisvaiheessa, että kaulii ne todella ohueksi ja myös käyttää paljon jauhoja ja leivin paperia kauliessa sen takia, että se taikina ei tarttuisi mihinkään. Ja myös siinä vaiheessa, kun sitten rupeaa taittelemaan, että tekee sen todella rauhallisesti. Ja jos sinne jää semmoista taikina ylijäämää, että se ei ole täydellisen muotoinen, ovaalin muotoinen, niin kannattaa myös leikata pois ja ne reunat ja leikata siitä semmoinen nätin näköinen. Niin tulee nättejä piirakoita.